Tervetuloa Mauno-kanavalle ja täällä ollaan tekemässä punnerruksia tilaajien seinää tai itse asiassa tolppaa tällä hetkellä vasten, mutta tiedättekö mitä rakkaat katsojat? Taas teitä on päässyt 10 lisää tänne meidän tilaajien seinälle ja miten sä pääset tilaajien seinälle? Tilaa kanava, tykkää videosta ja kommentoi niin monta kertaa kun sä pystyt, sun chanssi kasvaa. Tuolla on 70 paikkaa vielä jäljellä. Ja tänään me annetaan hemo shoutout meidän ihanille tilaajille. Eli 70 tilaajaa tulee vielä pääsee tilaajien seinälle, mutta kato, tässä on sellainen homma, että me tullaan siirtämään ihan kaikki mitä tähän tulee, niin tänne, tohon seinään, että se olisi niinku oikea tilaajien seinä, koska meillä loppuu siis tila kesken tilaajien seinältä muuten. Kyllä, vaikka se nimi on tilaajien seinä, niin ei ole tilaa tilaajille, mutta mieti äijä kuin hullu juttu ois, jos tää koko seinä olisi täynnä meidän tilaajien nimiä. Yes. Äijä, siis se olisi hullua. Ja hei, ensimmäisen shoutoutin saa mies, joka ei esittelyä tarvitse, mutta esitellään silti. Äijä nimeltään Real Odds Our. 5 euron superlike. Ja totta kai, koska te supportaatte meitä näinä vaikeina aikoina YouTubessa, niin me annetaan supporttia teille takas. Pääsenkö tilaajien seinälle? Ja sitten tämmönen tunteisiin vetova emoji. Kyllä pääsit tilaajien seinälle, aivan iso kiitos. Ensimmäisenä on Matias Haukijärvi, äijä tykkää käydä kalassa. Sitten on Kanapizza, jengi tietää mistä mä puhun, Jenni, Paavo Gay, Mer löytyy myös seinältä. Urho B, Lehikoinen _J, _D, Manki, Sweaty XX, älkää käykö tol sivulla, ja Lipa. Jos sä haluat päästä tilaajien seinälle, tilaa tää kanava nyt. Ja miltä meidän toimisto oikein näyttää? Se selvii ihan just. POW! Ja sit tohon semmonen hullu leikkaus, tiedätkö? Tähän. POW! Okei, mä laitan tähän. POW! Mauno on perustamassa oman keskusteluohjelman. Nyt me puhutaan sen seksuaalivähemmistöistä politiikasta. Yo ja Yo. Äijä, sä Clock 19. Beretta ja 9 milli. Se oli siinä, eikä pistetä tää kamera kiinni, mut hei! Tervetuloa meidän toimistoesittely-videovlogi postauksen pariin. Mä olin just sanomassa 8. yhteiskanava pariin, mut joo. Venä meillä on ollut Zoo Original, Jonne ei muista, sitten on ollut Mauno ja nyt on taas Mauno. Eli 3. kerta toden sanoo. Kyllä. Onko se niinku 3. kerta toden sanoo? Ja nyt jos me lopetetaan tää kanava, tiedätkö mitä käy? No. Niin Jeesus, itse asiassa ei, kun Jumala saa iskeä mua salamalla. Sieltä se ajaa. Ja sieltä se tulee, voi Tulee UPS-autolla. Jumala muuttunut, äijä loppunut duunit. Se oli siinä. Tuli tohon noin, just ajo Jumala tänne näin. Joo. No hei, mutta mitäs me tänään tehdään? Meillä on nimittäin toimitila vaihtunut. Viime toimitila varmaan muistatte, se oli semmonen pieni koppi. Tila alkoi loppua kesken. Meillä oli siellä 2 työpisteet, Öftölöif-vaatteet ja sit niinku jengi ravas siellä. Niin ei saanut edes käsiä niinku tälleen suoraksi, tiedätkö, kun oli siellä. Siis mä en tiedä miksi äijä valehtelee. Siis siinä kävi vaan niin, että Nova käytti liikaa huumausaineita. Mä tiesin. Liikaa huumausaineita ja me saatiin siis potkut sieltä. Ei siinä ole mitään sen seliteltävää. Joo, mä jotain flippaa, että meitä häkkäröidään tai jotain. Se oli vitu outo keissi kyllä. Tai jotain. Mutta nyt siirryttiin toimitilaan, missä häkkäreitä ei ole. Niin siis meillä oli tällainen tapaus siellä meidän vanhassa toimitilassa. Mä en tiedä, ootteko kertonut tässä missään podcastissa. Mutta ennen kuin mä kerron tätä tarinaa, tilaa tää meidän kanava, koska heti kun me saadaan 10 000 tilaajaa täyteen, niin me ei muuten mietitty tähän. Me ei muuten mietitty tähän mitään, mutta heti kun me saadaan 10 000 tilaajaa täyteen, niin me tehdään jotain. Tässä toimistoesittelyvideossa, niin se mikä on top comment, niin se tavara me ostetaan sisustuselementiksi tonne meidän toimistolle. Seksinukke. Budjetti on 500 €, eli ei sen enempää. 500! Äijä siihen saa Bluetoothia. Siellä saa lisättyä semmosen imemistoiminto. Äijä, that's crazy. Äijä, kaikki pelit ja penssarit. Mut kuitenkin, siis oikea juttuhan on se, että toi meidän vanha toimitila, toi koko rakennus menee purkuun. Joten jos me ei oltais otettu meidän kamoja sieltä tarpeeksi nopeasti, niin voi olla, että mekin oltais siellä purettu. Ja me kuvataan tällä hetkellä rakennustyömaalla, ja sehän ei ole kiva juttu. Muista heittää tykkäys tässä vaiheessa videoa, jokainen tykkää ja saa oman toimitilan. Äijä, toi on hullu juttu. Jokainen saa oma toimitila. Jokainen. Mä en oo kustantamassa niitä, mutta hän kustantaa, joten voitte kaikki pyytää. Ja tehkää KKVlle sellainen tutkintahomma, eli jos tää jäi maksaa teille toimitilaa, niin KKV varmistaa se, että tää ja hoitaa se teille. Se oli muuten vitsi. Editoi ja leikkaa toi. Musta tuntuu, että editoija vaan jättää siis leikkaa toi oli vitsi, kohta pois.
Alla, jos sä et leikkaa tota. En mä kyllä tiedä, ajaa aika pitkä. Mitä ei tekee? Mä en tiedä. Mut okei, nyt mennään tänne meidän toimitilaan. Tässä on esimerkiksi täällä L ajaa aina mestoille. Satula vähän kulunut. Siis äijä on haistellut tätä satulaa kyllä oikeastaan aika kovaa. Ei, mutta tää on meikäläisen. Tohon mahtuu ET tai seksinukke. Niin, tai Ed Speaks mahtuu tohon. Ed Speaks mahtuu. Mitä Ed Speaksin pöydän alla tapahtuu? Mitä tapahtuu Ed Speaksin pöydän alla? Sitä kaikki saamme miettiä. Se selviää sit kun me päästään tuohon kerrokseen, mihin me mennään. Mut kommentoi mitä siellä tapahtuu. Siellä on tää äijä siellä pöydällä. Ed Speaksin pöydällä. Äijä, that's crazy. Itse asiassa tiedätkö kuka siellä on? Lassi Kuulman, my G. Eetun pöydällä. Joo, miksei? Perinnään sun päällä. Okei, Nova, Nikoinen, Kovainen. Eli sinä olet nyt uusi Mauno Oy-kanavan hallitsija. Ja toimitilan avaimet löytyvät siitä. Joten avaa vaan ovi. Alright, eli tässä on Afterlife-tarra. Jos eksytte tänne, tiedätte mihin toimitilaan murtautua taas uudestaan. Let's fucking go! Ihan kun avaisi jotain kirstua kuuntella. Joo. Kirstu täynnä S-nukkeja. Snukkeja. Snukkeja. Okei. Kittilä piti ovea auki. Ei mitään, I got you man. Mistä sä aloitetaan? Ennen kuin näytetään tätä puolta ollenkaan, tää on vähän yllätys. Rosse, pistä ne piiloon. Pistä ne muna nyt housuihin. Heijä, kuvataan. Alright, eli ihan ensinnäkin, tää on se mihin Jesse pistetään aina työpäivän jälkeen roikkuu. Tää kohta. Siinä. Tästä mä nostan Jesse sit. Mä halutaan vaikka kuvaa video. Ota se tästä. Ja saadaan video hyvin kuvattua. Täällä ollaan juotu vähän limua ja energiajuomia. Kaljaa. Ei taisi olla kofeiinimyrkytyksiäkin tossa. Joo, eilen. Mä aloin tweakkaa kofeiinista. Ensimmäisen näytetään meikäläisen työhuone. Se on aika kompakti, mutta sinne mahtuu todella hyvin. Tuu peremmälle. Ja täällä me käydään aina kahdestaan. Tässä pitää olla aika tiiviisti niin kuin näkyy. Niin kuin tiedätkö tälleen näin. Tänne mahtuu 2. Mut sit kun sä tuut tohon, niin mahtuu ihan hyvin. Äijät, tuleeko tähän, niin sä tuut tässä. What? Anyways, tässä on meidän vessa ja täällä on vähän hiustuotteita. Hiustuotteita, se on 1 tuote. Ei siinä ole 2. Toinen on Rexona. Ja sit 3 on... Mikäs tää on? Pallitrimmeri. Ja hei, 15 000 tykkäys me tehdään suihkuvideo. Äijä lopeta. Me ei tehdä mitään suihkuvideo. Mitä täällä on taas tapahtunut? Mitä jengi niinku puuhaa täällä näin, jetsä? Okei, me käytiin Kontulas, me rullattiin yksi nisti. Ja kengät ei ollut hyvät juoksukengät, saatiin kiinni. Ei, tää on tämmönen vieraspussi, että aina kun tänne tulee vierailija tähän toimitilaan, niin me annetaan lahja. Nyt tää näyttäisi olevan niinku roskaa ja kenkä. Eikö se ole hyvä? Tägää se, jolla on 1 jalka, hän voittaa tämän kengän. Joo, hold up, mitä? Hold up. Okei, eli seuraavaksi, tässä on itse asiassa meidän Red Bull-lavat. Nämä meni, arvottiin just 2 päivää sitten. Menee voittajalle postiin. Ja katsotaanko mitä täällä on. Tässä on itse asiassa, tässä on kun Nova riehuu liikaa, niin se laitetaan tänne. Joo, jäähykoppi. Joo. Siellä on vähän mun karvoja. Oli ihan nyt trimmeri käyttänyt. Itse asiassa siellä on käytetty trimmeriä siellä jäähykopissa. Ja koska me ollaan todella hyviä sähköasentajia, niin me ollaan vedetty tällainen, kato, tällainen tonne noin. Tätä ei näe, jos tää seinä maalaa niinku valkoiseksi. Joo. Ne ei huomaa, että siinä on johto. Mut tiedätkö mikä on pienempi homma? Maalaa ton piuhan mustaksi. Itse asiassa totta. Eiks niin? Katsotaan mitä täällä on. Tää näyttää kyllä heikolta. Okei, eli täältä löytyy vähän BCAA-juomaa, jotain Lidlin lemonia. Hei, miksi nää on täällä alakerras? Nostetaan nää nyt tänne näin. Lisää sparkling lemonia. Meitsin lempijuomaa. Itse asiassa ei oo ihan paskaa makusta toi Pirkka BCAA. Ja joku vois luulla, että on niinku, me ollaan saatu tää sponsorin kautta, mutta ei olla. Joten jos BCA haluu sponsoroida tän mahtavan toimiston, niin ottakaa yhteyttä. Tai Freeway Cola. Jos tää haluaa sponsoroida. Tää maistuu aika pahalta, mutta sit jos mä saan rahaa tästä, niin mä sanon, että tää maistuu hyvältä. Sori, leikkaa. Maistuu hyvältä. Leikkaa, maistuu tosi hyvältä. Eli siinä oli meidän pienikokoinen jääkaappi. Täältä löytyy mitäs muutakaan kuin... Siis voitteko te kelaa? Meidän toimitila on niin iso, että me tarvitaan tällainen, että me päästään spotilta spotille. Kato tätä. Tää on upgrade. Kato. Sähköskuutti, pakollinen. Täältä löytyy vähän Mike Tysonin nimikirjoituksella nyrkkeilyhanska. Jos tänne murtaudutaan, mitä täältä viedään eka? Tää.
Vai tää? Mä veikkaan tää viedään ekaksi. Mut vaan viedään. Ja sit seuraavaksi meitsi setuppi ja jotain mun kamaa, mitä mä oon ottamassa himaa täältä nyt tänään, jota älkää välittäkö noista. Ja tosiaan täältä löytyy tää toimiston tunnetuin mittanauha, joka on aina välillä kaikkien käytössä. Ja jos oikein tarkasti katot, niin saatat huomata tossa 7 sentin kohdalla pienen mustan viivan. Perkele, kato. Mä oon kasvanut. Se on niinku tästä. Siis tässä on siis 7 senttiä on tässä. Siis, niin joo, että se lähtee 3. Niin, 7 senttiä on tässä. Niinku... Miksi sä vielä sitä sinne? Ei, en mä tota tarkoittanut. Lopeta se hajoo, perkele. Joo, siinä on mun setuppi. Hei, mun koiran setuppi on täällä kans. Oh no. Tää ei oo saanut takaiskuja. Joo, toi on saanut backshotteja. Sitten täällä on se luita. No sen peti. Meitsin maailman isoin vesipullo. Kyllä, pitää olla. Ja siinä on 100,000 subscribers presented Mauton Passing. Milloin me saadaan Maunolle tää? Mä en muuten tiedä, okei, meidän pitää tehdä joku semmonen juttu, että jos me saadaan alle puolessa vuodessa. Oho. Alle puolessa vuodessa 100 tonnia tälle kanavalle, niin me tehdään jotain crazy. Eli jos me saadaan uuteen vuoteen mennessä, niin me tehdään jotain ihan kilipää juttuja. Täällä on vähän kaikkea johtohärdeliä, täällä on kameraa, puhdistajaa ja... Ferrari, ei kun mikä. Miehen puolikkaat toinen hosti. Markus Kainulainen kävi hakemassa tän. Aina kun tätä katsoo, niin tää niinku motivoi. Nopeudella ei ole rajoja. If you know what I mean. Mutta itse asiassa hauska fakta tästä. Make halusi ostaa kaikille lahjat. Ja sit sä katsoo vaan, että hei, tähän toimii vaan Bluetoothilla, tähän ei tarvii mitään muut. Me alettiin vähän niinku enemmän tutkia asiaa ja tajuttiin, että tähän tarvitaan joku 50 euron lisäosa, jotta nyt käytännössä saa melkein niinku mistään. Et ajatuksena hyvä. Se laitetaan siihen. Täällä on vähän kenkiä, löytyy mitä ikinä. Joo, se oli siinä sit. Tässä on meikäläistä työpiste. Paina tykkäys, jos haluat nähdä make kalja kädessä. Toi näyttää aika heikolta. Noin, kato ja siinä. Siinä on make kalja kädessä. Äijät, mainostilaa myynnissä. Kirjoita tohon Mauton. Ja täällä on legendaarinen Miehen puolikkaat podcast-setti. Suomen paras podcast. Ei itse asiassa ole. Suomen paras podcast on iso juttu podcast. Ja tiedättekö te mitä? Mauno on perustamassa oman keskusteluohjelman. Ja siitä lisää myöhemmin. Kyllä. Jos me puhutaan sen 7 sentistä. Seksuaalivähemmistöistä politiikasta. Leikkaa toi. Ei, miksi? Mun mielestä ne on hyvät keskusteluaiheet. Täältä löytyy sohvaa, joka on metron oranssi. Tää sohva on kokenut kuule hyviä podcast-jaksoja. Taulut pitää saada vielä seinälle. Kaale niinku setti aika kasas. Ja shoutout kaikki MP Plus jäsenet. Tästä löytyy tällainen kulma, että sä voit tehdä täällä vähän sellaisia juttuja, kun sä käännyt vaan näin. Ja sä oot vähän niinku piilosti, et sä kaikilta. Ja hei, täällä meillä on chillailualue, että jos sä et halua töitä tehdä, kukahan meistä ei mitään oikeita töitä tee. Tähän voi istahtaa, heittää jalat tähän pöydälle. Ja sit sanoo vaan, että game over. Ja tosta voi heittää telkkarista ihan mitä ikin haluu. Itse heittää sen Maunon jonkun videopyöriin. Uusimma. Ja itse asiassa tiedätkö, hauska fakta. Tää telkkari, tästä ei näe mitään kanavia. Joo, joku Rakuten TV tässä on, Hisense TV, ja tähän ei ole kaukosäädintä, koska se katosi muutossa. Mulla ei ole mitään haju, missä kaukosäädin on. Ai ja toinen juttu, maksettiin tosta alle 200 euroa ja toi oli verkkiksen poistomyynnistä. Joo, poistomyynnistä. Ja täällä ollaan lähettämässä taas Pablo Escobarin paketteja jengille. Älkää huoliko te siitä. Mitä toi paino noin paljon ja mitä täällä on? Täällä kyllä, on joo, mun piti sanoakin, että jos sä tilaat Afterlifeilta tuotteen seuraavan puolen vuoden sisällä, meikäläinen on heittänyt yhteen pakettiin jonkun yllätyksen ja joku onnekas sen saa. En paljastaisi mulle mikä se yllätys on, mutta se on jotain todella sairasta. Mä sanon, että se on ruskea ja haisee. Mut ei siitä enempää. Täältä löytyy vähän Cristiano Ronaldo-taulua, maailman paras pelaaja kautta aikojen. Sanokaa te Messi-fanit, mitä te sanotte. Ja sitten löytyy Ronaldinho, maailman toisiksi paras pelaaja. Sanokaa tekin Messi-fanit siihen taas, mitä te haluatte. Siitä löytyy Ronaldinho Milanis, maailman toisiksi paras pelaaja, ei toi Barsassa. Jota siinä tuli vähän faktaa jengille. Ja sitten sen jälkeen siirrytäänkin toimitilan ehkä viimeiseen huoneeseen. Ei oo! Melkein viimeiseen huoneeseen, mikä on vähintäänkin mielenkiintoinen. Täällä tehdään lapsityövoimalla tuotettuja vaatetilauksia. Yo, that's crazy. Eli me kävellään, tässä on liukuovi. Sen jää sinne hetkeksi. Jos on vaikka jotain hemohullua palaveria, niin mä saan teet tälleen kiinni. Se on niinku just tolleen. Ollaanhan me vielä täällä. Tuu peremmälle. Eli täältä löytyy vähän vaatetelinettä, sieltä löytyy hyllykköä, mistä löytyy vaatteita. Näitä hommataan itse asiassa 10 vielä lisää tällaista hyllykköä tänne. Täältä löytyy vähän eri kokoja muuta. Pakkauspöytää löytyy tästä. Tätä pöytää voi käyttää myös johonkin muuhun toimintaan, mihin ikinä sitä haluukaan käyttää. Se on susta kiinni. Sitten löytyy vaaterekki, joka on nyt vähän satunnaisessa käytössä. Ja sitten löytyy Novainen, jonka kädessä on kovainen. Äijällä on hienot kengät, paljon ne maksaa. Tämä testaa, onks mun koko oli?
Novainen, jonka kädessä on kovainen. Täällä on tämmönen Peacemaker ja miksi meillä on tää? Mä en oo tuonut, äijä on tuonut tän. Miksi meillä on tää? Mä en tiedä, haluanko mä selittää tätä tarinaa, mutta okei. Eli homman nimi on se. Tää on siis alumiininen pesäpallomaila. Mä tilasin tän 18-vuotiaana Kiinasta, AliExpressistä. Tiedätkö miksi? En, mutta tässä on vähän kulmajälki. Älä sä huoli siitä. Mun kaverin auto poltettiin Kontulassa rekkaparkilla 94 pysäkin takana. Tietää, missä on Vesala yhteiskoulun lähin 94 pysäkki. Sen jälkeen mä ajattelin, että Kontula on niin vaarallinen paikka, että mun pitää pitää tätä mun autossa. Okei, kyllä. No make sense. Hyvä perustelu. Tää meillä on nyt täällä ehkä vaan niinku yhteisen hyvän puolesta. Sanotaan näin. Kuumottaako, kun mä heilutan tästä näin? Joo. Silleen ihan vähän. Kohtulo. Kuuntele. Ui juma, Nova ja Mauto. Pau! Painu vittuun meidän toimistoon. Miksi sä tekisit mitään tolla? Tää Peacemaker pitää olla täällä toimiston kaukaisimmassa kulmassa, koska kun sä oot täällä ja joku murtautuu tänne, niin kumpi kerkee tähän nopeammin? Ei. Se, joka tulee murtautua tuolta ovesta, vai kun sä lähdet juoksemaan tossa sun toimipisteeltä tänne? Tai toinen juttu, että kumpi kerkee nopeammin. Kumpi pääsee hyppää eka tohon vitun skobaan ja rullaa sille. Eli kilpailu käydään ovelta siihen ja siitä tänne. Okei, me voidaan ottaa kohta se testi. Me voidaan kohta ottaa, mä voin ajaa skoballe ja äijä voi juosta, niin katsotaan. Mut vähän ärsyttää, että me ei olla nähty vieläkään mitä tossa huoneessa on. Mitä sieltä löytyy? No, onks Make lähtenyt? Täällä on vaan kahleet jäljellä, ei oo Make enää. Miss Make on? Make sai häädön viime viikolla, Ai ei niin, vittu. Se sänky poistettiin täältä. Eli täältä löytyy vähän kaiken näköistä. Täältä löytyy shortseja, housui, kenkiä. Täältä löytyy esimerkiksi vaatteet, mitä myydään meidän Vintedissä. Tää on vähän niinku tällainen varasto, mitä muuta voisin sanoa. Joo, ja tää on vähän semmonen mesta, että kun täällä on kuitenkin jengiä tekemässä niinku töitä aika paljon, välillä saattaa niinku se oma tila unohtua ja jengi ehkä ottaa siitä vähän liikaa koppiin, niin tää on tämmönen niinku guunailu-mesta. Ei siinä mitään. Tässä niinku, on kokonaisuudessaan tää meidän uusi toimitila. Mitä sä oot mieltä siitä? Sä voit kommentoida tuohon alas. Ja sun pitää tilaa meidän kanava, koska jos sä et tilaa, mä heitän tän tosta ikkunasta alas ja se osuu sua päähän. Kommentoi mitä sisältöä sä haluat nähdä, me tehdään täällä toimistolla, nimittäin täällä on paljon tilaa ja paljon mahdollisuuksia toteuttaa mitä ikinä haluaakin. Omia fantasioita. Omia fantasioita, varsinkin guunaushuoneessa. Meidän piti testaa, kumpi kerkeä nopeammin. Kuvitellaan, että mä oon varas. Niin sä oot murtovaras, sun pitää vetää se auki se ovi. Mut sun pitää istua sun työpisteellä, sun pitää olla tossa. N, Y, T, nyt. Nova ja Mauton! Äijä! Pappaa ja se olisi ollut siivit. Pam! Se oli siinä. Hei, kiitos kaikille, jotka tsekkas tämän videon. Jos pääsit tänne asti ja olet katsonut kaikki mainokset, olet voittanut hyvän mielen ja me ollaan voitettu hyvin paljon AdSense-mainostuloja. Se oli Mauno. Joo, kyllä. Peace out.